oltiin. Joo. Did I not told this? Oh, you wrote all that. Mm. All this you wrote. That was who used to make Ja. the family news. Oi herra jestas. No, joo. Mm. Ja tää on vaan kuvia, kun me oltiin niin kuin jo Joo. aikuisia. That's oli Genevessä. That's Helsinki. Ja Helsinki. Yes, very, very popular now. What the things they're doing in our capital. And that's in Yes, Asla and yes. Aslan Esko. Mm. That's sitä. Yeah. Ja tää oli, Asla. minä olen Asla. Ai, olet Asla? Joo, minä olen Asla. Totta kai. Oletko se? Joo, mä olen Asla, joo. Sä olet Asla. Olen, joo. Asla, mikä Tuulikki, ei kun... Mä olin Tokoni, oli Asla, Terttu, Miljeli, Valtonen. Jaa. Ja sitten menin naimisiin. Joo. Nyt se on se Asla Bets. Jaa. Ja miehen nimi oli Johnny. Mä oon niin sekaisin, että... Niin. No minä olen Asla. Joo, kyllä mä muistan nyt näitä valokuvia, Joo. kun nämä näytettiin. Niin mä toin ne tässä, että sä muistaa minut taas. Ai jaa. Mm-hmm. Ja sä nyt otat sen ruokaa takaisin? Ei Joo. se sulle. Mulle?